Morjes, morjes ja tervetuloa seuraamaan uutta videota Oddworld New and Tastystä. Tosiaankin. Viime kerralla oli sellainen tosi järsyttävä kohta. Meni monta minuuttia, oikeasti tosi monta minuuttia, että mä pääsin sen läpi. Sen olisi päässyt helpommin tosiaankin, jos mulla olisi niitä pommeja ollut semmoisen siinä ihan alussa, niin semmonen joku vaikka 5 kappaletta, niin se olisi ollut aika helppo. Mutta kun ei ollut, niin ei se ollut niin helppo sitten. Okei, toivotaan nyt, että tää paikka on helpompi. Tää nyt ei vaikuta kauhean pahalta, mutta ei sitä koskaan tiedä. Ring for serving. Miksi tää paikka on kauhean tutun näköinen? Kuolkaa nyt kaikki rakit. Loppuhan ne. Kummasta on puolesta täältä tulee näitä koiria? Kuseeks tais mennä? Tuota noin. Ei, mä oon nyt ihan pihalla tästä. Eikö ei tää täydä sama paikka ollakka? Mä oon niin hemmetin tutun näköinen vaan tää paikka, mutta tuolla joku hissi, ei tää kyllä se sama paikka sitten ookka varmaan. Ihmettelin vähän vaan, kun olin tutun näköinen. All right. Voisin vääntää tosta vivusta. Koittakas kuolla. Sinne siitä kaikki. Raakaa. Voisi ajaa tohon. All right. Ei tosta voi ehtiä. Itse asiassa. Minkä hemmetin takia mun pitäis. Eikö tuolla joku salari? Ei helkkari. Minkä hemmetin takia mun pitäis edes. Ups! Minkä hemmetin takia mun pitäisi tuolla konekiväriukolla mennä tonne? Minkä takia mun pitäisi se tiputtaa tänne? No well. Näiden tappamisen mä ymmärrän vielä. Koska ei tässä vaihtoehtoja muita, mutta eiks tästä kuitenkin mene sähkö päälle? Ei helvetti, ei sit tuu sähköä enää. Well! Mikä tossa on? Ei siinä ollutkaan miinaa. Se on salari. Ainakin sen pitäisi olla. Loppuuks nää joskus? Alkaa oikeesti vituttaa pikkuhiljaa. Loppuhan ne. Ärsyt. Ei loppunutkaan mitään helvettiä. Kohti tulee taas.
Ei sieltä varmaan enää tuu. No well. Well done. Oli tää periaatteessa salapaikka. Ei! Ei! Jaa, no. No tässä on hyvä, kun tässä voi vaan... Niin tuossa vanhassa oli... Vanhassa versiossa taisi olla semmonen, että sun oli pakko viedä just se tietty määrä sinne. New and tasty. Coming soon. Ei siellä muuta tainu olla sitten. Ei kai. Vähän kirkas tää. Anyways. Tuohon sitä varmaan tarvittiinkin. Tai en mä tiedä, tarvittiinko sitä tuohon oikeesti vai... Vai olisikohan noita tarvinnut edes? Mitä helvettiä tää tänne meni? Well. No ei tää nyt mennyt ihan putkeen taas. Ei saatana! Kuseeks meni? Sä et mene minnekään. Mä tarvitsen sua vielä. Kuolkaa! Voi saatana! Pääseekö tästä ilman? Hetkone. Mennään ylös. Taisi mennä kaikki sähkö vai? Ei nyt ihan kaikki sentään, mutta... Jotain tapahtui. Juuri äsken. Liha-aiinat pysähtyivät. Ollaan ilmeisesti aika lähellä loppua. Kaikki voimat menivät. Miten me päästiin alas ilman sähköä? Ei se päde sitten kaikkea ilmeisesti. Tässä on nyt pieni ongelma. Tää ei tää mikään ongelma. Tää on ehkä... Ehkä tää on ongelma. Se riippuu ihan siitä, että... Onks tuolla jotain paikkaa, mihin pääsee turmaan? Täällä ei oo mitään vippua, mistä voi vääntää. Tämä on ongelma. Eli toisin sanoen... Noin ei saa käydä. No et sä nyt oikeesti heikä kimppuun. No ja kävi liian nopeasti kimppuun. Uusi yritys. Nyt loppeleille. Sano minä. It's time for you to die. Niitä koiria sit saa tulla tota... Niitä koiria ei sit saa tulla lisää tän jälkeen. Ei niitä välttämättä tuukkaan, mutta... Ja jos tulee, niin... Sit mä tein jotain väärin. Nyt mennään!
The boardroom, horrifying realization experience near blah blah. Mitähän jännittävää täällä tulee vastaan? Oi oi oi, epähuomiossa. Mä kattelin näitä ukkeleita tuolla ylhäällä, hemmetti soiko. Tapaan itten. Pystyykö tässä tappamaan itteni? Mä haluan ottaa valtaan ensiksi noin. Ehtinyt tappamaan. Kaikki. Roikkuuks oikeesti toi ukkeli tuolta tolleen? Bitch! Missä on oikeesti mahtaa niinku... Eiks toi tonne roikkumaan tolleen? Eikö se oli tota? Mitä ihmettä? Mikä sinne meni? You have to! Okei, tästä alkaa nyt joku aika. Toivottavasti se ei oo, tää ei oo viimeinen joku... Koska tota mä en halua. Mitä tekee? Vai semmonen juttu? No mä en noita uudestaan nyt ala tappamaan. Mä tätä pakko räjäyttää. Jaa, ehkä se on sittenkin pakko pysäyttää. I can't. Damn. Mitä ihmettä? No niin. Are you kidding me? Tää! Mitä helvettiä? Tää! Eikö siinä miinoja? Tää, mä en huomannut niitä. Okei. Okay. Ei tunnu kauhean reilulta. Siis kun, no niin... Mä oon tehty just semmoseks, että... Ehtii just ja just! Ei jumala, mut sitten kun... Sitten se juttu, että sit kun se nousee ylös, niin sä... Sit kun se nousee ylös, niin sitten sä et ehdi enää siihen, sitä menemään. Tää tyyli meni aina ihan hollille. Niinku tälleen taas meni ihan... Ihan varmasti ehdee.
Meet vähän lähemmäs. Niin. Oikeesti, ei mitään helvettiä. Nää on ihmeellisiä ne jutut. Tää on kyllä niin perässä kohtia, ettei... Please! Mitä vittua? Menee motivaatio. Ei jumalauta. Ei! Siis... Ei jumalauta, noin on kyllä niin. Ups. Mitä vittua? Sitten kysymys kuuluu, mitä tosta piti tapahtua. Sitten tuli hissi, perkele. Menikö aikaa nyt liikaa, en mä kusenta. Time is running out! Fuck. Mitä vittuu siellä? No mitä? Explosion. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Mut saatiin kiinni. Mä oon kaikki kaverit vielä pelastanut. Olis hieno tietää, mihin ne loput jää. Oikeasti meinaa. Hienon näköisiä noin ilman noita vaatteita. Kaksikymmentäseitsemän niitä vielä jäi. Mihin ihmeeseen ne on jäänyt? Mä en ymmärrä. Hei!
Tää menee vielä voi olla loppu. Kai se sitten oli loppu. Katsotaan sitten. Mä en oikein ymmärrä, että mihin ne jäi ne loput. No tässä nyt ihan näin mun. Näkyykö siellä yhtään mitään? Nyt mä mietin mihin ne loput jäi. Mä en siellä nähnyt mitään salareita. Mielestäni. No olkoon nyt mikä onkaan. Ykkönen on show. En mä tajun näistä, antaa olla. Joku jäi jonnekin, en tiedä minne jäi. No, ei voi mitään. No peli on pelattu nyt kuitenkin läpi. Tämä oli viimeinen video tästä pelistä. Tai ei sanota näin, että ei tästä pelistä välttämättä viimeinen. Jos mä alan pelaamaan tätä hard-tasolla tätä peliä. Ja varmaan jossain vaiheessa aloitankin, niin mä saatan kuvata senkin. Koska se on semmonen klassinen klassinen se on vähän haastavampi. Ainakin pitäisi olla. Vaikka siinä onkin tämä Buiksave, niin sit tulee aika hankala silti olemaan. Paitsi riippuu ihan millä tavalla tekee ne jutut. Okei. Mutta sitä ennen mun täytyy selvittää, mistä noi kaikki voi pelastaa. Mä tiedän noi ensimmäiset, noi mitkä noi kasvulti, ja sit mä tiedän mistä ne olisi voinut pelastaa. Mutta mä en noita viimeisiä 27 niitä oli. Niitä mä en tiedä yhtään missä ne oli. Saattoi olla, että mä missasin. Saattoi olla, että ne oli jossain rotkossa, mihin mä hypään, niin mun olisi pitänyt hypätä sinne. Mutta ei. Okei. No, tämä oli tässä. Tämä oli tässä, kiitos kun katsoitte. Katsotaan mistä tämä muuten jatkuu. Jos jatkaa tästä tätä. Kone. Se jatkuu tästä näin mä tää. Oliko siellä miinoja? En täällä mitään salareja ollut tykattu tästä. Täytyy katsoa, ettei täällä mitään saareja tullut tässä matkan varrella. Se ei mahdotonta siis ole, mutta täytyy varmistaa vielä. Hieno tietää, että tässäkin oli tämmönen salari. Mistä pääsit on nopeammin. Sieltä ei kyllä pääse pois samaa reittiä.
Mä oon yhtä perseesti joka tapauksessa nää kohdat. Rotko näemme. Tuossa kohtaa ainakin. Oho! Ei täällä ainakaan ketään näe. Ei! Tohon ei pitänyt tallentaa. Kusin tämä. Ei pitänyt tallentaa tohon. Please! Seitsemänit joo jäi. Myöskin pätään nyt tää ja... Tämäkin, se oli siinä. Oikeastaan ei tässä näemmä. Tossa ei ollut mitään semmoista ihmeellistä. Tämä, okei, tämä sarja oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Ja... nähdään ensi kerralla sitten, jos tota... kun mä alan pelaamaan tätä vaikeammalla asteella. Eli tasolla. Morjes!